Siim Liivikkä. Tallinnan Malkkin, märkä Simo. 2,5 minuuttia. Elämää. Läheisiä, jotka ovat menneet pois. Kolikoita. Nelosolut. Finnit. Oman tiensä kulkijana. Siirto Espoo Bluesiin. Pasta Bolognese alla vet. Mökötän. Mikko Leppilampi. Mitä baby? Luotettava, hyvän näköinen. Sulla on iso sydän. Olen. Laitan karkin suuhun makunissa. Äiti, ruuasta puhuttiin. Hätä Miikka, immu ja pödekin on tulossa. Olkapää leikkauksestani. Kotiin tulo ajasta. 4 vuotta sitten. Viime viikolla naista. Eks tyttöistä? Sijoitus. Totuus. Luulin erästä tuttavaani yhdeksi toiseksi ja mainitsin hänelle väärän nimen, vaikka olimme tavanneet monta kertaa aikaisemmin.